Tervehdys arvon pelikansa, se on Merkur linjalla pitkästä aikaa pienimuotoisen tiedotteen kanssa updateja. Jei! Sillä lailla. Viime kerrasta onkin aika. Mutta joo, tiedotella heti sellaista isointa asiaa, että meikäläinen on tällä hetkellä kesälomalla. Jei! Kyllä. Ulkona tulee vettä. Sille ei voi mitään. Mulla tosiaan alkoi loma tänään, tai itse asiassa eilen, kun tää tulee ulos. Eli maanantaina. Ja mä oon 3 viikkoa. 3 viikkoa kotosalla. Ja varmastikin videoihin ei tule vaikuttaa oikein isosti mitenkään. Mä yleensä mulla on ollut aina se, että jos mä oon lomalla, niin mä pidän sellaisen pienimuotoisen tauon myös YouTubesta, mutta mä en tiedä. Mä teen jos teen ja en tee jos en tee, mutta todennäköisesti sellainen kohtalaisen perusvideo, videotulo, aikataulu pitää, mitä ikinä se sitten tarkoittaakaan. Mulla viime aikoina on ollut pikkasen nihkeämpää aina paikoitellen tuo, saadaan muutama video hyvin ulos, mutta sitten menee taas sellaiset niin 4 päivää, niin kun saadaan seuraavaa settiä, mutta video kyllä tulee näiden viikkojen aikana myös, ja sitä myös tarkoittaa sitä, että varmasti striimaillaan pikkasen enempi, koska aikaa nyt sitten löytyy. Ja todennäköisesti mulla on se iso striimi jossa vaiheessa tulos kanssa, oikein sellainen virallinen. Todennäköisesti 12 tunnin, mä en tiedä missä vaiheessa mä sen tuun pitämään, mutta eikä me varmasti jossain tässä loman aikana, jos se menee pitemmälle tuonne elokuulle, niin se tarkoittaa sitten varmaan lauantai-päivää, että se on suurimmalla osalla pitäisi olla vapaa kuitenkin, ja pystyy valvomaan hieman myöhempäänkin ja näin päin pois. Aamulla ei menoa, mutta niin mä ilmoitan siitä sitten joskus myöhemmin, kun se vähän ajankohtaisempi on, mutta varmasti sellaista on tässä lähiaikoina tulossa. Ja sitten totta kai varmaan sellaista extempore-striimailua aina silloin tällöin aamuin illoin. En tiedä, miten olen hereillä, mutta kuitenkin. Ja toinen juttu, mitä haluan ilmoittaa, on tuo, mitä kysellään aika paljon, eli Metal Gear Solid-pelailua, ja se on sellainen, mitä mä tosiaan itsekin venaan isosti, koska pääsen sen aloittamaan, mutta se valitettavasti venähtää syyskuulle. Ja syy siihen on se, että se alun perin tosiaan heinäkuun alkuun julkaistiin Japanissa ja Yhdysvalloissa, milloin mä ajattelin myös, että sen tilaan sieltä, ja siinä sitten tosiaan Konami hieman myöhemmin sitten ilmoitti. Tämä aluksi sanoi, että Euroopan julkaisu ei tule, mutta nyt se ilmeisesti on tulossa ja se on varmistettu vissiinkin, että se tulee. Ja se taitaa olla syyskuun, oliko 12 vai 14 vai mikähän se oli, en muista. Joskus syyskuun puolessa välissä, about siihen pintaan, tulee Euroopan julkaisu ja mä tosiaan ajattelin venätä sitten siihen asti, että saa ihan niin kuin Euroopan versionin tosta. Ja sillä periaatteessa ei sinänsä ole väliä, koska Region Free on PlayStation-konsoli, eli sä voit Jenkeistä Japanista tilata pelejä, jotka toimii sun Euroopan konsolissa. Ilmeisesti, jos niihin päivityksiä tulee, niin siihen sä sit vaadit periaatteessa sen tietyn alueen käyttäjätilin. Mä en tästä ihan varma, mutta esimerkiksi Jenkkipeliin tulee päivitys, niin sun Euroopan konsolilla pitää myös olla sitten Jenkki-accountti, jolla sä saat sen sitten päivitettyä. En ole ihan varma, mutta varmuuden vuoksi mä ajattelin venailla tähän syyskuuhun asti, että saadaan tuo Euroopan versio sitten, niin se kaiken järjen mukaan pitäisi sitten toimia. Ja sitten kun mä pelin saan, niin se todennäköisesti saman tien tulee lähtemään, eli menee tuohon varmasti syyskuun puoleen väliin johonkin siihen pintaan, pahoittelut viivästyksestä, mutta tästä voi syyttää vain ja ainoastaan THQ:ta. God damn THQ! Ei suinkaan tämmöinen pieni. Pieni inside-läppä, tai miten, en tiedä mikä se oikeastaan, mutta Konami tosiaan aluksi ei meinannut Eurooppaan, mutta nyt tosiaan sitten Eurooppaan. On julkaisu tulossa, eli Metal Gear Solid venähtää syyskuuhun, ja pieni sellainen käytännön heitto tähän väliin myös sitten tosta online-pelaamisesta. Me aina silloin tällan Kostiksen kanssa tykkäillään pelailla tuolla verkon puolella jotain pelejä, ja monissa sitten esimerkiksi otan Battle-lohki vaikka esimerkiksi, niin mä oon sinne hyväksynyt kaveripyyntöä sitten sitä mukaan, kun niitä tulee. Ja se tarkoittaa sitä, että ollaan kaverilistalla ja sitten näkee, että hei, Merkur pelaa siellä ja siellä, ja napin painalluksella päästään samalle serverille. Ja mä en missään nimessä halua kieltää sitä, eikä mulla mitään oikeuttakaan kieltää sitä, koska mä en omista mitään juttuja siellä. Mut se, mitä mä en todellakaan tykkää, on se, että tullaan sinne peliin, missä me ollaan, ja sitten pelkästään perseillään. Änketään samaan squadiin, missä me ollaan Koostiksen kanssa. Yritetään pelata ja pitää hauskaa silleen niin kuin pelin säännöillä. Ja sit sinne tulee joku torspo hyppimään kameran eteen siinä toivossa, että mahdollisesti pääsis videolle mukaan. Mä en arvosta yhtään tollasia. Mulla yleensä leikkaa siinä vaiheessa aika kiinni, että chattiin saattaa tulla aika rumaakin tekstiä. Voi ottaa henkilökohtaisesti, jos haluaa.
Mä vaan kirjoitan sitä, mitä sillä hetkellä mieleen tulee. Ja tota noin, kaikki tällaiset tullaan mönkiällä viepillä Battlefieldissa rälläämään siihen viereen hiljaa, hakataan sitä tööttiä, että tuu Merkur kyytiin. Ei, jos me siinä hetkellä Kostiksenkaan vedetään jotain vähän steltimpää settiä siitä, niin ei me ei tulla sun jeepiin kyytiin. Friendly fire yleensä ei ole päällä, eli kavereita pystyy ampumaan, mutta mä en todellakaan arvosta sitä, että kun me jossain kytiksellä ollaan, niin siellä joku ryhmäläinen tulee ampumaan mitä RPG:llä ja chattiin, että vittu kun on tylsään, mene pois! Me ei haluta sua tollasia ihmisiä tänne. Ja saman tien, jos tällaista käytöstä meikäläinen huomaa, että mun kaverilistalta joku tulee mun peliin ja pilaa mun fiiliksen, meidän fiiliksen täysin perseeleiselle, niin se on saman tien, mä poistan sen kavereista ja en todennäköisesti tule koskaan ottamaan, mikäli vaan muistan. Mutta tota noin, niin tuo on todellakin naurettavaa ja mä en sellaista halua kokea mielelläni, joten jos kolahti omaan nilkkaan, niin häpeä. Se on se juttu. Ehkä sen tarkoituskin oli pikkasen kolahtaa jonkun nilkkaan. Mutta tosiaan, jos sinne peleihin ilman muuta saa tulla, mutta pelataan niiden pelien sääntöjen mukaan. Ja koitetaan nauttia vähän niistä heikoimmastakin peleistä sen puitteissa, mitä se peli tarjoaa. Pieni avautuminen, mutta pakko avautua, että ihmiset osaa käyttäytyä. Harmittaa tollanen. Ja sitten varmasti iso juttu, eli tosiaan Assembly Summer 2013 on tällä viikolla. Se alkaa itse asiassa ensimmäinen päivä elokuuta ja loppuu 4. päivä elokuuta, eli torstai sunnuntai välisenä aikana. Tota noin, niin iso kasa pelaajia ja peleistä kiinnostuneita ihmisiä NG Hartwall Areenaan tietokoneittensa kanssa pelaamaan. Kuulostaa tosi hyvältä. Ja ensimmäistä kertaa meikäläinen on myös menossa sinne. Eli tota noin, niin, mut mahdollisesti voi bongata siellä 2.–3. päivä, eli perjantaina ja lauantaina. Sen välisenä aikana mä siellä olen. Perjantaina saavun varmasti joskus 12 aikoihin puolen päivän pintaan, mitä mä nyt junan löydän täältä. Ja lauantaina lähden, en tiedä koska, mutta varmasti joskus siinä alkuillasta ehkä. Uskoisinkin näin, ja sen aikana meikäläisen voi tosiaan spottailla siellä alueella, ja mikäli näkee, niin ilman muuta saa tulla juttelemaan ja huutelemaan ja tekemään mitä tekemään. Ja tota noin, niin, kyselin jossain striimissä aikaisemmin, että onko porukalla kiinnostusta, jos nappaan kameran mukana, teen jonkunnäköistä vlogityylistä, sellaista updatea sitten niin lopuksi, en sieltä rupea latailemaan mitään juttuja, mutta sitten loppuun sellainen koottu kollaasi, mitä kaikkea siellä tapahtui parin päivän aikana, ja striimissä ainakin porukka näytti kiinnostuneelta siitä nähdä jotain juttua. Ja tota noin, niin wow, mitä tuo kissa tekee. Amazing. Joo, anyways, joo. Eli todennäköisesti kamera lähtee mukaan ja tuun tota noin, niin sieltä sitten kuvailemaan. Mutta jättäkää ihmeessä mielipidettä, että kiinnostaako tällainen setti, niin tulee jonkunnäköinen kollaasi sieltä sitten kaikkea, mitä tapahtuu. Ja tota noin, niin en tiedä, moni varmaan saattaa ihmetellä, että jos mut sit näkee siellä, niin miten mut tunnistaa, niin sanotaan vaan, että kyllä mut tunnistaa. Mä sen kummempaa sanon, mutta kyllä tunnistaa, kun näkee. Se on se juttu. Mutta tota, niin tässä on varmasti update tällä kertaa, ja tota, niin, eli lomaa. Niin, lomaa. Mä en muista. Metal Gear Solid syksylle. Käyttäytykää nettipeleissä, mikäli pelaatte meidän kanssa, saatana vietä. Ja sitten Assembly. Ja tota noin, niin tosiaan meikäläinen kolme viikkoa täällä pötköttelee ja tekee jotain mukavaa kesäjuttuja, mikäli tämä keli nyt antaa mahdollisuuden siihen. Ja videoita tulee varmasti normaalisti ja striimejä tulee aina silloin tällöin. Kannattaa kärkkyillä tota noin, niin, Facebookiin yleensä ilmoittaa, eli facebook.com/Merkur. Sinne tulee ilmoitettua aina tota noin, niin, striimeistä, niin niistä extemporeja kuin sitten isommistakin. Ja pistä myös tiedotetta näistä pikkustriimeistä YouTubeen, mutta sitten jos sellaista isompaa tulee, niin siellä sitten tulee ihan videomuodossa. Eli kannattaa kärkkyä molempia settejä aina silloin tällöin, niin eiköhän sieltä varmasti sitten pääse mukaan tuonne suoravirtaukseen. Niitä tulee aina silloin tällöin. Tällä kertaa mulla ei sen kummempaa. Näillä updateilla päästään taas eteenpäin. Kiitoksia oikein paljon ajastanne, ja me varmasti nähdään pelailujen parissa. Ei muuta kuin hyvät jatkot vaan kaikille, ja se on moi moi! Moi!